taas YouTube, täällä on arva kuka? Sä tiedät jo. Lelukarate. No. Tehäs nyt jotain niinku keltainen taustaa. Oranssi väri. Tehdään L tosta noin. Värjätään se. Sitten teksti. Noin. Se oli mun muistaakseni punaisella. Tämmöisellä. Sitten täältä. Se oli tämä. Se on tuommoinen se asia, mitä te ette ikinä tienneet. Jatketaan L:n pärjäämistä. Te kaikki tiesitte tämän alun perin kanavasta Lelukarate. No, kuitenkin ihan sama. Ja se on sitten. Moi moi.